Heipä hei! Heipä hei vaan kaikille, meikäläinen on Niila. Nyt on aika, eli se alkaa ihmetellä, kun mä kuvaan keinua tosta, niin mulla ei oo oikeet maalia, niin mä joudun käyttää tää keinumaalia. Ja nyt mä yritän osua tähän. Niin sen takia mä kohdistin tän kameran sillä, että se pysähdy tolleen. Aloitetaan. Aloitetaan verenpallolla. Noniin. Ei lähelle. Nyt toinen. No toi osui paljon lähemmäs kameraa kuin niinku sitä mihin pitäis osua. Joo, Venatkaa, älkää katsoa tätä meidän sotkusta pihaa. Joo, nyt mä kävin hakee palloa. Tämä pallo on mun alkuperäispallo. Tämä saa meidän reeneistä, tai siis reeneistä, koska tai tämä, no yksinkertaisesti tämä Samuli sovelleella. Nyt edelleen yritetään osua tuohon. Niin, nyt on vähän eri kuvakulmasta. Harmi, että tätä en nähne. Ette nähneet. Mä koitan vetää tän samalla pallon samalla lailla. Kolme palloa siis. Jokaiset pisteestä yksi. Tai siis jokaiset. Juhuu! Toinen. Oh, fuck! Noniin. Holy shit. Tän takia en suosittele pidä maalissa kameraa. Mä tehdään nyt mun heikompaa jalkaa. Lähtee. Taas menee sisään kameraan. Okei, tietenkin paremmalle pallolle onnistu. Nyt ihan turvallisuuden vuoksi mä vaihdan tän kameran paikkaa. Noniin. Ai niin, ois ehkä voinut hakea pallot teko, mutta pallo yksi. Sitten mihin kannattaa? Tää on toinen ja elikkäs tästä tulee Futis 3. Jos et oo nähnyt kakkos, niin mä laitan linkin siihen alhaalle. Tai linkin laitan alhaalle. Mä pistän tän vaikka oikein ja en pistä. Noniin. Crossbar challenge. Jos toi ei nyt tullut videolle, niin mä raken oikeesti. Hyvä, kyllä ne ainakin mun käsittääkseni tuli.
No, 1/3 kolmesta osua. Me tehdään uudestaan tällä pallolla. Koska täällä on meillä kaikki. Vai sinne päin. Mä en jaksa ja mä en ole löydössä. Noniin, tässä lähtee. Ootteko valmiina? Lasketaanko että ylärimaa vai ei? Kertokaa kommenteissa. Okei. Sulla siis liittyi mun messi just äsken. Moi. Noniin. Kyllä. Noniin nyt. Eva, otetaan juoksupeli lähti. Juoksupeli. Noniin. Okei, mä pidän tästä kameraa kiinni tästä. Vedä sekka, mä vedän yhden yläriman. No ensin vedä. Tää. Oh! Et sä osu. Sulla on muuten aika siistit kengät. Joo. Adidasta kun niinku pitää sponsoroitu mainos. Okei, ei oo. Unottakaa koko juttu, ei mulla varaa siihen. Mä oon tälleen, etkä sä saa yhtäkään juoksuja. Ei voi olla noin vaikeeta. Ei voi olla näin vaikeeta. No niin, nyt sä saat hakata mua, kun mä menen tonne keinulle. Okei, aletaan lopettelemaan tätä videoa. Se oli niin, täällä moi Jesula.